Saako seksistä puhua? Saa. Puhutaanko siitä nuorten keskuudessa paljon? No todennäköisesti. Riippuu kuinka nuorten. Mikä on se ikäraja? Ei ole ikäraja. Tarvitaanko tällaista tapahtumaa nuorille? Kyllä varmaan, koska siis eihän nyt Suomessa samanlaisia raskaustilastoja kuin Yhdysvalloissa, mutta että eihän seksivalistus nyt koskaan liikaa varmaankaan ole. Mistä itse olet saanut tietoa näistä asioista? Tietoa näistä asioista. Itse asiassa... Kavereilta. Hetkinen, mistä asioista? Hedelmällisyydestä. Tuossa viime viikolla olimme ystäväni Juhon kanssa istumassa iltaa ja Juho minulle valisti elämän perusasioista voimakkaasti. Puhutaanko seurustelusta ja sellaisesta poikien kesken yleensä? Kyllä. Joo, ehdottomasti. Nimenomaan poikien kesken puhutaan. Joo. Ei yhtään tietystikään aliarvioiden vastakkaista sukupuolta, aivan tai oikein. Samaa sukupuolta, mikä nyt onkaan, kenen kanssa seurustellaan. Siis näinä libretto aikoina. Nimittäin kulmakunnassa huhu kertoo, että myös naiset keskustelisivat asioista niiden väärillä nimillä.